Hei, tervetuloa tähän Level Upin ja Ketin järjestämään rekryinfoon. Minä olen Kipinoisen Päivi Keski-Karjalan kehitysyhtiöstä ja olen tässä semmoisessa roolissa, että ollaan yhteistyössä tuon Level Up Oy:n kanssa hoitamassa tätä rekryä näihin heidän asiakaskontaktoijien ja tiiminvetäjän paikkoihin. Ja tämä tilaisuus tehdään nyt sillä tavalla, että minä en tässä kauhean paljon enempää löpise kuin tämän aloituksen ja sitten pääsee Taru ja Emma sitten ääneen ja esittelette varmaan ittenne ja otatte Ramin käyttöön. Olkaa hyvä. Jes, kiitoksia. Mäpä laitan vähän näyttöä jakoon, niin saan se täältä ja rupesko näkymään. Joo, kyllä näkyy. Jes, hieno homma. Eli lähdetään pikkasen liikkeelle niin, että esittelen vähän itteeni ja yritystä ja sen jälkeen kerron sitten vähän lisää noista avoimista paikoista, mitä meillä on. Ja sitten tuossa loppupuolella vieressäni istuu Emma, asiakaskontaktoija, niin kertoo sitten vähän omin sanoin myös siitä omasta työstään. Ja ehkä mieluiten niin, että sitten kun kysymyksiä tulee, niin voitaisiin ottaa ne koostetusti sitten tuossa esityksen lopussa. Jes, eli olen Taru Korkeakoski, toimin henkilöstöpäällikkönä tässä Level Upilla ja olen talossa jouluna oikeastaan tulee 6 vuotta täyteen. Ja tässä Ylivieskan toimipisteellä ollaan nyt tällä hetkellä Emman kanssa. Level Up on perustettu 2013. Silloin on toiminta lähtenyt käyntiin. Ollaan henkilöstöomisteinen yritys, joka tekee monipuolisesti ja valtaisesti markkinoinnin ja myynnin palveluita pääasiassa kasvuhaluisille yrityksille. Toimialoja on useita. Palveluita, mitä siellä tehdään, niin on digituotantoa, eli tehdään verkkosivuja, verkkokauppoja, digimarkkinointia, tehdään asiakaspalvelua ja sitten sen lisäksi tehdään sitä asiakaskontaktointia, mistä tänään jutellaan sitten vähän enemmän. Level Upin olemassaolon tarkoitus on asiakashankintakustannusten pienentäminen ja asiakkuuden arvon kasvattaminen. Eli kaikki nämä meidän palvelut, mitä tuotetaan asiakkaille, niin keskittyy näihin kahteen osa-alueeseen. Tuossa vieressä näkyy nyt vähän liiketoimintaa, että miten se on lähtenyt kasvuun. Eli ollaan kasvuhaluinen yritys ja ollaan sitä myöskin jatkossa. Näkee vähän meidän liikevaihdon kehitystä ja tällä hetkellä meillä on toimipisteet tosiaan Ylivieskassa, Oulussa ja sitten Helsingissä. Ja niin kuin tänään ollaankin keskustelemassa siitä, että Kiteelle ollaan niitä etätyötilamahdollisuuksia sitten järjestämässä. Mut mennään itse tämän päivän sitten pääasiaan, eli agendallahan oli se, että nyt on jo muutaman viikon ollut auki ja hakuaika edelleen jäljellä asiakaskontaktoijan tehtävissä Kiteellä ja 8-11 henkilöä on se tiimin koko, mikä sinne ollaan nyt rekrytoimassa. Aloitellaan siitä tiiminvetäjän tehtävästä, eli tiiminvetäjän tehtävä on ihan meillä kokoaikainen. Ja yhtä henkilöä siihen ollaan hakemassa. Ja mitä tiiminvetäjän työtehtäviin kuuluu, niin noin puolet oikeastaan siitä työajasta niin osallistutaan ihan siihen käytännön myyntityöhön, eli tehdään sähkömyynti- ja soittotyönä. Sen lisäksi toki työnkuvaan kuuluu se tiimiläisten sparraaminen ja siihen liittyvät kehityskeskustelut ja tulosseuranta ja työajan hallinta. Ja sitä on sitten noin puolet siitä työajasta. Työskennellään yhteistyössä totta kai muiden tiiminvetäjien kanssa. Tällä hetkellä taitaa olla, jos en väärin muista, niin 5 tiiminvetäjää meillä jo valmiiksi talossa. Ja sitten meillä työskentelee projektikoordinaattori heidän esimiehenään. Mitä tiiminvetäjältä odotetaan? Niin
mieluiten ehkä sinne pohjalle vähän kokemusta siitä asiakaskontaktoinnista, jotta osaa sitten sparrailla myös sitä omaa tiimiä aiheen tiimoilta. Ja sitten aikaisempi kokemus esimiehen tai tiiminvetäjän tehtävistä niin on myös kovastikin siinä eduksi. Ollaan täällä koko porukka sillin hyvällä motivaatiolla ja intohimolla tekemässä tätä hommaa, niin toivottaisiin totta kai, että myös tältä tiiminvetäjältä semmoista löytyy. Ja koska tehdään monessa eri toimipisteessä, näiden toimipisteiden lisäksi meillä työskentelee tosi paljon etätyöntekijöitä. Eli siis he ei ole missään toimipisteellä, vaan saattaa tehdä vaikka ulkomailta, löytyy Filippiineiltä, Saksasta, Turkista. Tällä hetkellä työskentelee porukkaa, niin semmoinen kyky työskennellä myös tiimissä, jossa kaikki ei ole siinä ihan vieressä, niin on kyllä kovasti eduksi. Ja siinä käytetään paljon meillä esimerkiksi Teamsia työympäristönä, että pysytään sitten ajan tasalla, missä mennään, vaikkei ihan vierekkäin istuttaisikaan. Hyvä IT-osaaminen voi jonkun pian säikäyttää, niin sitä vähän avaan. Eli ei tarvitse olla mikään IT-nero, mutta semmoiset niin kuin normaalit valmiudet ehkä sen tyyppisiin ongelmatilanteisiin, että jos ei vaikka yhtäkkiä kuulukaan kuulokkeista ääntä tai vaikka toimipisteeltä katkeaa netti, niin jonkinnäköisiä valmiuksia siihen toimintaan, että no millä se voitaisiin se tilanne sitten ratkaista. Pääosin kaikki puhelut tähän sähkömyynnin projektiin liittyen on suomeksi, eli sen takia sitten otamme sitä erinomaista suomen kielen taitoa siihen. Tiiminvetäjän paikkaan hakuaika päättyy pikkasen aikaisemmin kuin asiakaskontaktoijilla, eli tuossa lokakuun noin puolen välin tiedoilla, mutta vielä on aika. No sitten haetaan totta kai tiiminvetäjille siihen tiimiä, ja tiimin koko tulee olemaan 7-10 henkilöä. Riippuen vähän, et minkälainen tiimi sinne saadaan kasaan. Nämä paikat on semmoisia, että pystyy hakemaan sekä osa-aikaisena että kokoaikaisena. Kaikki voi olla vaikka kokoaikaisia, töitä kyllä siihen riittää, mutta on myös mahdollista hakea osa-aikaisena. Siellä meillä sitten on pikkasen minimivaatimuksia tuntimääristä, mikä tulee tuossa kohta. Asiakaskontaktoijan näiden paikkojen ihan perus työtä on sähkön myyntisoittotyönä. Vaikka Level Upilla tehdään paljon muitakin projekteja, niin nämä paikat, mitä haetaan, niin ne on selkeästi siihen sähkön myyntiin. Asiakaskontaktoijia on meillä siis talossa tosi paljon eri taustoilta. Kaikilla ei ole aikaisempaa kokemusta eikä sitä niin kuin vaaditakaan. Motivaatio ja asenne ratkaisee tosi paljon enemmän, ja meillä on ihan huippusoittajia tällä hetkellä, jotka on tullut ihan jostain muualta sitten kokeilemaan. Eli semmoinen oikea innostus siihen tulevaan myyntityöhön ja halu onnistua siinä, niin ratkaisee niin kuin tosi paljon. Sen lisäksi totta kai semmoinen jonkinnäköinen itsensä johtaminen tai kyky keskittyä siihen soittamiseen, niin auttaa hyvinkin paljon. Ja sama juttu toki paljon kiteellä tulee nyt olemaan porukka samoissa tiloissa, mutta on myös paljon porukkaa täällä muualla linjojen päästä, niin se tiimityöskentely myös siten, niin auttaa kyllä paljon. IT-osaamisen vaatimukset aika liki samaa tasoa kuin siellä tiiminvetäjällä, eli jonkun verran järjestelmiä käytetään ja tietokoneella työskennellään, niin semmoiset ehkä peruskäytännön asiat siellä, että niistä selviää, niin olisi sitten hyväksi. Ja niin kuin sanoin, niin minimivaatimus tuohon osa-aikaisuuteen niin on 20 tuntia, ja se perustuu ihan siihen meidän käytännön kokemukseen, että kun riittävästi tulee niitä soittoja viikon aikana, niin siinä pysyy se rutiini paljon paremmin hallussa kuin siinä, että soiteltaisiin vaan silloin tällöin. Näihin paikkoihin hakuaikaa on lokakuun loppuun asti, ja valintoja siinä mielessä tehdään tässä matkan varrella koko ajan, että totta kai ei kannata odotella sinne viimeiseen päivään, jos kiinnostaa, vaan kannattaa jättää hakemus saman tien. Molemmista paikoista löytyy tarkemmin infoa sekä meidän urasivuilta että
Että tota varmasti Päiviltäkin saa sitä tietoa sitten tarvittaessa. Levelopista pikkasen työnantajana ollaan ihan aidosti niin kuin työntekijöiden puolella. Halutaan, että niillä on hyvä olla töissä, on kivaa. Toivotaan, että ihmiset viihtyy meillä pitkään ja tehdään jatkuvasti töitä sen eteen, että ollaan hyvä työpaikka meidän työntekijöille. Ja tuota, tähän ollaan sitten nostettu pikkasen semmoisia yleisiä henkilöstöetuja, mitä pystytään sitten meidän työntekijöille tarjoamaan. Etätyömahdollisuus. Sen lisäksi, että pystyy toimitiloissa työskentelemään, niin erityisesti tänä vuonna nyt ollaan paljon hyödynnetty ja tullaan varmasti hyödyntää sitä etätyömahdollisuutta, kun se suosituksena siellä taustalla on ollut. Eli tässä työssä se on aivan mahdollista. Ja siinä mielessä se pelko siitä, ettei pystyisi yhtäkkiä työskentelemään, kun toimistolle ei pääse, niin sellaista ei ole. Työaikajärjestelyiden kanssa ollaan tosi joustavia. Voisin väittää, että pääasiassa melkein kaikki tilanteet, missä pitää miettiä, että miten työaikaa järjestellään, niin kyllä me työnantajan puolesta pyritään olemaan siinä joustavia ja totta kai toivotaan sitten samaa myös meidän työntekijöiltä. Tiiminvetäjän työaika pääasiassa 8-4 arkisin ja sitten asiakaskontaktoijat työskentelee noin 9:stä, koska se on ollut ilta 8:aan ja jos on halua, normaalisti ei tehdä lauantai-vuoroja, mutta jos haluaa, niin sitten on myös mahdollisuutta työskennellä lauantaisinkin. No mikä vähän ehkä erottaa meitä sitten vastaavista toimialoista, erityisesti tässä soittotyön puolella, on se, että me tarjotaan varma tuntipalkka ihan samalla tavalla kuin jos olisit kenkäkaupassa myyjänä ja sulla alkaa työvuoro 9:ltä ja päättyy 5:ltä, niin ihan vastaavalla tavalla me maksetaan jokaisesta työtunnista kiinteä tuntipalkka. Eli siellä ei ole silleen mitään konnankoukkuja taustalla, vaan ihan puhtaasti maksetaan niistä työvuorolistan mukaisista tunneista. Ja tuota, asiakaskontaktoijalla se tuntipalkka on 10 per tunti ja sitten tuolla tiiminvetäjällä on kuukausipalkka ja se on nimissään 2050 kuukaudessa. Tämän lisäksi sitten tarjotaan tässä sähkömyyntiprojektissa, meillä on projektibonusta ja yrityksellä on vuosittain vaihtuva palkitsemisjärjestelmä, millä pystyy sitä omaa ansiota sitten vielä sieltä nostamaan. Sen lisäksi tarjotaan pakollisten vakuutusten lisäksi vapaaehtoisia vakuutuksia, eli siellä on vapaa-ajan tapaturmavakuutusta sekä sairauskuluvakuutusta. Ollaan laajennettu työterveyshuollon palveluita siitä minimistä. Sen lisäksi tarjotaan liikunta- ja kulttuurietua. On erilaisia työhyvinvointia tukevia malleja, eli ihan semmoisessa peruskäytännön tekemisessäkin mietitään sitä työhyvinvointia, mikä siellä on, tehdään säännöllistä mittausta, järjestetään virkistyspäiviä ja niin poispäin. Ja niin kuin mainitsin, meillä pari kertaa kuukaudessa, kun tehdään tämmöistä niin sanottua pulssikyselyä, eli lähtee aktiivisesti kyselyä meidän henkilöstölle, että miten meillä menee eri asioihin liittyen, niin erityistä hyvää palautetta meille tulee työyhteisöstä ja työkavereista. Koetaan, että työkaverit on mukavia, tsemppaavia ja töissä on kivaa. Sitten lisäksi ollaan kasvava monipuolinen yritys. On useita esimerkkejä siitä, että meillä pääsee kehittymään eri tehtävissä niin sen oman yksikön sisällä kuin sitten mahdollisesti, jos on kiinnostusta muihinkin markkinoin ja myynnin tekemisiin, niin siihen on kyllä erinomaiset mahdollisuudet. Ja yksi hyvä esimerkki, meillä on työntekijöitä tarinoita tuolla meidän urasivuilla muutamia, ja itse asiassa nyt syyskuussa on tulossa pari lisää, niin kannattaa niitä käydä sitten toki lukemassa sieltä tarkemmin, mutta Alisa, yksi hyvä esimerkki, aloitti meillä viime vuoden keväällä ihan perusasiakaskontaktoijana, ja tämän vuoden alussa siirtyi sitten tiiminvetäjän tehtäviin. Omalla työpanoksellaan ja hyvällä suoriutumisella pystyi vakuuttamaan siihen, että pääsi vähän
muihinkin tehtäviin. Ja tuossa on lainaus Alisan tarinasta, mikä löytyy sieltä urasivuilta ja hänen omia sanojaan siitä, että vaikka tuli ihan eri maailmasta, ei ollut siis mitään aikaisempaa kokemusta soittotyöstä, niin ei ole katunut hetkeäkään, lähti. Ja tuossa on vielä toi sivusto, mistä löytää sitten lisää näitä tarinoita. Ja oikeastaan tässä kohtaa annan sitten Emmalle myös puheenvuoron, eli on myös tässä ihan itse kertomassa omiin sanoin, on toimii meillä asiakaskontaktoijana ja esittelee kohta varmasti itsensä vielä ihan itsekin, niin kertoo vähän tästä työstä. Eli hei kaikille, mä oon Emma Erkkilä ja oon tosiaan 38-vuotias yliviskalainen kahden nuoren äiti, vaimo, joka henkin saa emäntä. Ja asun maalla omakotitalossa ja meillä on vähän yhteydet siellä meidän haja-asutusalueella vähän heikommat. Niin sen takia mä oon sitten pääasiassa tehnyt tätä toimistolta käsin sitten töitä. Että välillä sitä pohtinut, että ihan hauskahan se olisi kokeilla, mutta kyllä se on täällä niin mukava tämä tsemppi henki täällä toimistolla. Ja tosiaan ne yhteydet on meillä vähän semmoiset kyseenalaiset, niin en ole uskaltanut ainakaan vielä sitten sitä kokeilla. Ja alun perin olen kouluttautunut lastenohjaajaksi ja olen työskentellyt pienten lasten kanssa koulussa ja sitten olen myös perheiden parissa siellä koulun puolellakin työskennellyt. Ja niistä hommista siirryin sitten alavaihdon kautta kenkäkauppaan töihin. Ja siellä viihdyin 6 vuotta ja samana aikana myös kouluttaudun siinä sitten sen työuran alussa sitten myös merkonomiksi. Eli sieltä tuli sitten vähän jotakin kutkua tännekin puolelle. Ja sitten kuitenkin tuli tarve saada niin kiinteä kuukausipalkka ja koko aika työ. Sitten hakeuduin ensin niin vuokrafirmaan työnhakijaksi sitä kautta. Ja sieltä kahtelin kaikenlaisia työpaikkoja. Ja sieltä sitten mulle aika alussa, tuossa vuoden alussa mä tosiaan menin sinne. Eli tuossa maaliskuun lopulta asti on ollut täällä itse nyt sitten näissä hommissa. Ja sieltä se tosiaan ehdotettiin tätä paikkaa ja mä kyllä aluksi pikkusen epäileväinen. Olin suuria ennakkoluuloja tällaista puhelintyötä kohtaan. Aiemmin aina olen tehnyt kumminkin ihmisten kanssa sitä työtä ihan face to face ja sillä lailla, että ihmisten kohtaaminen toki oli itselle semmoinen, mihin koki, että kykenee, mutta sitten taas tuo väline oli täysin eri, että se ei ollutkaan se henkilö siinä läsnä, niin tosiaan oli sitten sekin toi jo silleen, että onko musta siihen niin itselle sitä omaa epäilystä, ja sitten toki on kuullut niitä huonoja tarinoita, mutta että sitten kävin tosiaan Level Upin nettisivuilla, ja ne vakuutti sitten siitä, että täällä on tosiaan hyvät toimintaperiaatteet, että ainakin ja tosiaan, että se on se kiinteä palkka ja koko ajan työ. Ne oli kuitenkin se kanssa, mikä elämää lähin. Ja päätin sitten kahtua ja en ole tosiaan minäkään katunut sitten tätä päätöstä. Että toki oli aluksi vähän jännitystä ja mietintää, että onko musta tähän ja miten tässä menee. Ja tokihan siinä aina tulee se ensi alun semmoinen jännitys, mutta on tässä nyt, kun puoli vuotta tosiaan tulee täyteen tässä tämän kuun lopussa, niin olen kyllä tyytyväinen, että sain enemmän kuin uskoinkaan. Ja sitten mullahan on työpäivät semmoisia, että mä tuun tosiaan töihin pääasiassa 9:00 ja on yleensä se 9:00–5:00. Se on se mun yleisin työaika, mutta toki joskus sitten saatan tehdä myös sitten tänäänkin tulin 10:00 ja on sitten 6:00, että välillä se kertyy niitä semmoisia soittoja, joita tekee niitä soittopyyntöjä, niin se kertyy semmoisia, että niitä tulee sitten illemmalle, niin sitten niitä niin sanotusti puraan välillä pois. Ja aamulla tosiaan aloitellaan yleensä silloin 9:00, niin meillä on semmoinen aamustartti. Siinä käydään yhteiset asiat läpi ja siellä voi itsekin esitellä kysymyksiä, jos on jotakin mielen päällä. Ja katsotaan vähän edellistä päivää, joskus edellistä viikkoakin, että miten on ylipäätään mennyt. Ja sitten aloitetaan sen aamustartin jälkeen sitten se soittotyö. Ja yleensä mä aloitan aina aamun sillä, että mä laitan automaatilta soimaan. Ja ihan soitetaan sillä lead deskillä tosiaan sitten noita soittoja. Ja sitten yleensä lounaan jälkeen tai iltapäivästä soittelen sitten soittopyyntöjä, jos niitä on kertynyt. Että semmoinen on mulla itsellä semmoinen rytmi siinä sitten. Ja kommunikointihan tapahtuu tosiaan pääsee Teamsin kautta, ja mun mielestä se on tosi mahtavaa, että siinä pääsee tosiaan yhteyksiin koko henkilökunnan kanssa. Että ihan toimitusjohtaja asti ja sitten muihin kontaktoihin. Että jos jotain kysyttävää tulee, niin
se on aina mahdollista tehdä heti silloin, kun se kysymyskin tulee. Toki vastaus tulee sitten, kun hän on paikalla. Että, ja saa kyllä heti, ja meillä on hirveän tsemppaava semmoinen mukava. Siellä on semmoisia keskustelupalstojakin meillä tuolla Teamsissa, missä voi sitten keskustella, kysyä jotakin täsmäkysymystä jostain, jos ei ole itse varma ja muuta. Ja tosiaan apua kyllä saa aina, jos vaan itse vihtii kysyä. Että se on mun mielestä semmoinen juttu. Ja semmoinen tietenkin on, että välillähän aina ei ole niin mahtava drive päällä ja muuta, mutta että itse olen kokenut sen, että silloin kun itsestä alkaa tuntua siltä, että mitenhän tämä päivä tästä nyt etenisi muuta, niin sitten pystyy ottaa yhteyttä joko muihin soittelijoihin tai sitten ihan omaan tiimivetäjään. Ja tiimivetäjäkin antaa aina kyllä tsemppiä. Ja onkin välillä ollut, että kun on ruvennut tuntua siltä, että nyt mukaan menee kaikki aivan päin seinään, vaikka ei ne välttämättä ole mennyt, mutta se tunne aina saattaa joskus tulla. Niin se on ihan mahtavaa tosiaan, että voi sitten käydä sitä asiaa läpi sitten tiimivetäjän kanssa. Ja sitten myös toki saa ihanaa vertaistukea sitten muilta soittajilta. Ihan täällä fyysisesti läsnä olevilta ja sitten tosiaan sen Teamsin kautta on ihan mahdollista kaikkien kanssa olla sitten yhteydessä. Ja ihan se käytännön työ, soittotyö on semmoista, että tosiaan ne luurit siinä on päässä ja sitten mä ainakin käytän niitä kahta näyttöä, että se on ihan kätevä systeemi, että toisella puolella on se liitteski ja toisella on sitten kaikki muut nettisivut ja Teamsit ja muuta auki, että sieltä näkee sitten aina, jos jotakin ihmeellistä on tulossa tai on, niin sieltä tosiaan tulee infot myös sieltä sitten koko ajan ajantasaisesti. Ja minäkin koen tämän työyhteisön kannustavaksi, eli se on tosiaan, niin kuin sanoin jo tuossa aiemmin, tuo Teamsikin tekee tosi paljon siihen, että ei pelkästään täällä läsnä olevat, vaan myös sitten tuolla ympäri maailman kirjaimellisesti on väki kumminkin levittäytynyt, niin heihinkin kaikkiin pystyy saamaan aina sen yhteyden. Ja toimistolla meillä täällä kanssa mun mielestä on älyttömän rento ja mukava meininki, että sillä lailla ei tule ollenkaan semmoista tunnetta, että täällä niin nyt vaikka kaikki tehdään eri töitä ja eri hommia, niin ollaan silti ihan samalla lailla tuossa saman kahvikupin ääressä ja pysytään. Ja meillä on myös semmoiset etäkahvit joka perjantaisi, että se on ollut kanssa huippujuttu, niin pääsee myös kahvittelemaan koko sakin kanssa, jos niin haluaa, niin sitten omalla tauollaan sitten perjantaisi. Ja mun mielestä tämä on tämmöinen inhimillinen, kirjoitin se eilen, että inhimillinen työpaikka. Mun mielestä täällä on just semmoinen, että ihmiset kohdataan semmoisena kuin ollaan. Että tietenkin parasta pyritään toisistamme varmasti irti saamaan, mutta se, että ei ole semmoista turhaa semmoista jähmiä. Että jos joku ongelma on, niin siihen kyllä avun saa. Ja koulutuksia meillä on ollut ja tulee olemaan. Ja sitten on semmoisia pienryhmäsparrauksia aina tarvittaessa. Eli viime viikollakin yhtäkkiä tuli semmoinen, että vastaväitesparraus tuli niin kuin ihan yhtäkkiä, niin sekin on ihan kiva sillä lailla, että niitä tulee aina välillä sitten niitä semmoisia, missä pystyy sitten vähän niin kuin kehittämään sitä omaa juttua. Että vaikka sitä nyt toistoa tulee soitoissa ja muuta, niin se on kumminkin aina uusi juttu aina sitten, kun uusi tulee, uusi puhelu. Ja paineensietokykyhän tämä jonkin verran vaatii, mutta siihenkin oppii ja tulee niin kuin sitä varmuutta siihen, että ensi alkuhan se on aina pitää hakea sitä omaa patsia siihen työntekoonsa. Ja suosittelen tosiaan näitä töitä kyllä aika lailla kaikille, että se kannattaa kokeilla. Itsekin tosiaan tulin vähän silleen, että mietitytti, että onko musta tähän, mutta en ole kyllä tosiaan yhtään katunut tätä. Että tässä kyllä pärjää, pystyy kohtaamaan ihmisiä ja semmoinen palvelualttius ja ystävällisyys on kuitenkin ne mun mielestä semmoiset avaintekijät, että sillä kun mennään, niin kyllä tässä sillä lailla pärjää. Monestikin se jää murtaa siltä, että on ihminen ihmiselle, että se on semmoinen kanssa, että mikä on. Mutta että ehdottomasti kannattaa kokeilla, jos yhtään siltä tuntuu, että työnantaja on mahtava ja työkin on semmoista monipuolista, että kumminkin joka päivä on erilainen. Että suosittelen lämpimästi, että kannattaa hakea ja kokeilla, sittenhän sen näkee. Eipä mulla tässä kummempaa, että kysymyksiä saa tosiaan esitellä, jos tästä jotakin kysyttävää tuli, niin minultakin. Kiitos, Anna. No niin, tämä oli mullekin mielenkiintoista, kun mä en tiennyt, mitä se olin valmistellut, niin mukava kuunnella Emmankin tarinaa. Ja oikeastaan tässä oli niin kuin meidän osuus tässä kohtaa, että jos yhtään kiinnostaa, niin toivotaan toki, että aktivoidutte ja jätätte hakemuksia ja nyt loppuaika ollaan varauduttu siihen, että saa kysyä ja
Ja kumpi meistä sillä hetkellä paremmin tietää, niin sitten vastaa. Kiitos. Niin, nyt olisi sitten kysymysten aika, tai, eli voi esittää tälle suullisesti kysymyksiä, tai voi laittaa tuonne chatin puolellekin, mitä on mielessä. Minä ajattelin tuolta Emmalta kysyä sellaista asiaa, että miten kun aloitit nuo työt, niin minkälainen perehdytys tai koulutus sulla oli siihen alkuun, kun sinäkin tulit niin kuin ihan eri alalta, että et ollut tehnyt aikaisemmin noita töitä? Joo, eli meillä oli semmoinen 3 päivän, ja mitä on äkkiseltä kuulostellut, mitä muillakin, niin ne aloittaa sen alun sitten ihan sillä kouluttautumisella, että käydään ihan läpi, mitä se sähkö on ja mitä se sähkömyynti on ja mitä siihen liittyviä tuotteita on ja palveluita ja mikä tämä yritys on ja sitten se meidän asiakasyritys ja kaikki muut, että se tulee sillä lailla, että aika lailla semmoinen hyvä tietopaketti, melkoinen tietopaketti sen alussa tulee, mutta niin käydään periaatteessa kaikki asiat läpi siinä ensi alkuun, ennen kuin sitten, että ei ole semmoinen, että eka päivänä heti luurit päässä soittelee, vaan tosiaankin siinä ensin saa sen tietopaketin ja sitten saa lähteä niin kuin sitä kokeilemaan ja saa varmasti kuunnella toistenkin puheluja ja muuta. Mielestäni sekin on semmoinen tosi hyvä, että itselläkin oli yhdessä välissä semmoinen, että tarvii tosiaan vähän sitä tsemppiä. Niin kuunteli sitten kollegan hyvää puhelua, niin siitä tuli taas sitten tsemppiä, että kyllä sitä tukea ja apua saa siihen alakoon. Joo, sitten täällä on semmoinen kysymys, että minkä sinä, Emma, olet kokenut haastavimmaksi tässä sun työssä? No sehän on kaikissa tämmöisissä, kun ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin tokihan se on, että pitää se tsempin yllä. Että se on yksi semmoinen ainakin, mihin niin tarvii, mutta että senkin huomaa, että sen kyllä saa sitten tuolta. Mutta että onneksi tässä on sekin hyvä ja huono puoli, että se asiakas tosiaan sitä katoaa sitä linjalta. Että et ehkä se on ollut semmoinen, että se kuuluu siellä puhelussa. Itse on ainakin huomannut, että se kuuluu kuitenkin siellä puhelussa, että jos päivä on semmoinen, että kyllä se äänensävyn ylläpito, se on semmoinen, niin kuin, ei se nyt, mutta ja sitten se, että se ihminen ei ole siinä läsnä, että oppia siihen, että se on mulla ainakin itsellä ollut, että se ei ole siinä ihan vieressä, että ei nää ilmeitä, eleitä tai mitään muuta, että pitää niin kuin kuuloon varaavassa, että se on oikeastaan ollut semmoinen yksi haaste, mutta siihenkin tottuu ja oppii, ja siis sillä lailla. Näköjään kirjoittavat, tulee ehkä lisää kohta kysymyksiä. Haluatko sinä vastata? Eli määritään, kenellekä soittaa. Eli siellä on meillä semmoisia soittolistoja. Eli ne soittolistat välillä päivittyy ja välillä tulee, ja siitäkin tulee kyselyä ja muuta, että minkä tyyppistä tai alueellista haluaa sitten ottaa. Ja sehän tulee, niin kuin tuossa sanoin yhdessä välissä, että se tosiaan nyt aloitetaan sillä niin kuin automaatilla. Eli sieltähän tulee automaattisesti sitten ne, kelle me soitetaan. Mutta sitten tosiaan mullekin on kertynyt jo niitä soittopyyntejä, niin sitten myös soittelen niitä sitten jälkikäteen, mutta se tulee sen listan mukaan, siis tuolle soittelut. Tuo on varmaan asiakkaalta tavallaan alun perin tulee soittolistat, mitkä sitten jaetaan soittajille. Joo, sieltä kautta tulee. Sun osaamisalueesta. Kyllähän se vaihtelee, että tuo on, meilläkin on semmoista, että meillä on niitä soittopuolia on, eli on semmoisia ihan sitä UAH-puolta, eli se tarkoittaa sitä, että on ihan tämmöisiä soittolistoja, jotka on kerätty asiakastietojen perusteella, mille soitellaan sitten ja kysytään ihan vaan, että no hei, että mikäs teillä sähkötilanne on, niin niitähän soitetaan enemmän, koska siellä mennään tosiaan sille yllättäen siihen tilanteeseen, että niissä ei ole sitten ennakkoon. Niin niitä soitellaan varmasti enemmän. Eli meillä nyt tuli semmoiset, että voi, meillä tuli ne semmoiset niin soittomäärät, mitä pitäisi soitella.
Eli se oli noin muistaakseni 10 tuntiin oli tuota UAH-puolella ja noin 7 sitten taas, jos soittaa näitä niin sanottuja määräaikaisten jatkoja. Eli ne on jo vanhoja asiakkaita, joille vaan päivitellään sitten sähkösopimusta, niin ne on yleensä pitempiä ja kun, kiinni saaminen on helpompaa. Eli UAH-puolella tämmöisiä niin sanottuja kylmiä listoja, jotka soitellaan sitten läpi, niin niissä tulee paljon enemmän vastaajia ja semmoista. Semmoista, niin niitä tuota, mutta se on, kyllähän niitä aika paljonkin saattaa tulla, että enimmillään itselläkin on saattanut tulla joku ihan 130, mutta nehän ei kaikki ole vastattuja puheluita, eli ne on niin kuin lähteneitä puheluita, että tokihan tuota niin myyjä joutuu kuitenkin päivän aikana pettymään myös, mutta tuota niin kyllähän siinä tuota, se on vähän kiinni siitä, ja siinä tarvii tosiaan sitä semmoista niin kuin, kiinniottoa niin sanotusti, että saa ne sitten puhelut vaikka soittopyynnöksi, jos sillä hetkellä ei sitten asiakas ole sitten valmis niin kuin keskustelemaan tai ei ole tarvetta siinä hetkessä. Tavoitteihin pääsyhän on semmoinen, että siihenhän pitää niin kuin itsekin tehdä töitä, että tuota pitää sillä lailla niin kuin kehittää. Ja meillä onkin semmoinen hieno systeemi, että me kuunnellaan joka viikko 2 omaa puhelua ja käy sen sitten läpi. Siihen on ihan semmoinen lomake. Ei ole iso eikä pitkä asia. Mäkin tänä aamuna sen tekasin. Niin siinä kun kuuntelee omia puheluitaan, niin siinäkin oppii sitten myös itse sitä, että mitä voi parantaa ja muuta. Että joka päivä monesti tehdäänkin tavoitteet. Että tänäkin aamuna oli, aamustartissa oli sellainen, että jokainen sanoi oman tavoitteensa. Ja uudet sanoo monesti, että pääsisi nyt tekemään sen kaupan, että se on se ensimmäinen, ja sitten taas, jos tekee enemmän, niin sitten aina sen mukaan, että jokainen tosiaan haastaa ja asettaa itse itselleen ne. Tokihan se tulee tuolta muualtakin sitä toivetta ja tarvetta sille, että kuinka paljon tulee, on sitä tuota tavoitetta aina päiville olemassa. Mutta kyllä semmoinen motivoitunut ja semmoinen ihminen, niin kyllä sitä niin kuin sinne tavoitteihin pääsee kyllä. Että taas näkyy, että varmaan tulee kohta kysymyksiä. Joo, eli joo, meillä on nyt sparreja vähän senkin mukaan, että nuokin on semmoinen nuo sparraukset semmoisia, että niistä voi vaikka sanoa, että nyt mulle ei onnistu vaikka, että ei pääse vaikka sitä alkua pidemmälle, että haluaa opetella sitä niin kuin alkuspiikkiä, sitä ihan, että mitä sä sanot, kun sä soitat. Niin sulla on siinä hankaluuksia, niin sä voit ilmoittaa siitä esimerkiksi sun tiiminvetäjälle. Ja sitten kun niitä tulee, että joilla on sitä samaa asiaa, niin sitten niitä voidaan tehdä niitä sparreja sitten vähän aina tarpeen mukaan, että niitä on myös sitten ihan säännöllisestikin, mutta se voi olla ihan mistä vain sitten tosiaan se sparraus, ihan mistä aiheesta tahansa. Että vastaväitesparraus tosiaan oli tuo viimeisin, mihin itse osallistuin. No sitten tuli kysymys työtiloista, ja niin ei ole vielä varmistunut, eli siitä ei osata tässä kohtaa vielä kertoa tarkemmin. Mutta ihan varmasti saamme niistäkin sitten viihtyisät ja kaikki tilat huomioitua. Sen verran voin ehkä noista työtiloista tässä nyt kertoa, että täällä Kiteellä niin noita toimitiloja on kaavailtu tuolla yrittäjän tiellä, eli niin sanotussa samassa talossa, missä hankkija toimii, niin siellä yläkerrassa on niitä toimistotiloja, että toi meidän, mitä tuossa tiedustelin kaupungin kanssa oli puheessa, niin siellä on ne toimitilat mahdolliset, ja niistä pystyy sitten tosiaankin, niin kuin Taru sanoi, että sitten sisustelemaan ja laittamaan ne viihtyiseksi. Sitten Kati kysyi tuosta puitteista etätyölle, jos pystyt pikkasen tarkentamaan, niin voidaan sitten vastailla siihen tarkemmin, mutta toki nyt Kiteelle, kun ollaan hakemassa, niin lähtökohtaisesti haetaan sinne yhteisiin tiloihin sitten työskentelemään. Ja tulikin peukku.
Hyvä, että tulee kysymyksiä. Kiitos jo niistä. Olisiko vielä jollain jotain mielen päällä? Miten tästä eteenpäin? En vielä ei ollut kovin montaa tässä tilaisuudessa paikalla. Siis eteenpäin jatketaan niin, että hakuaika on edelleen käynnissä. Eli paikkoja ei ole vielä täytetty. Kaikkia pystyy edelleen hakemaan. Ja se on oikeastaan seuraava konkreettinen askel, että odotamme hyviä hakemuksia ja käydään niitä läpi tässä hakuajan puitteissa vielä. Ja hakemuksethan tässä vaiheessa osoitetaan minulle, eli Kipinoisen Päiville Ketille, päivi.kipinoinen@keti.fi. Ja me aina sitten Tarun kanssa käydään läpi aina viikoittain nämä uudet hakemukset sitten. Eli mulle vain yhteyksiä sitten, jos on kiinnostunut, ja hakemuksia. Minä olen sitten käynyt keskustelun, semmoisen pienimuotoisen haastattelun kaikkien hakijoiden kanssa tässä, että minä pystyn sitten esittelemään taas eteenpäin hakijoita. Jes, sinne Kati vielä kirjoitteli, että mahtavaa, toivotaan, että hakemuksia tulee. Olisi hienoa saada Kitteelle 3 T:llä uusia työpaikkoja ja ollaan varmasti kaikki ihan samaa mieltä. Vielä taitaa joku kommentti. Joo, kyllä, siellä kirjoitellaan vielä. Joo. Yes. Kirsikin kiittelee hyvästä esityksestä ja tosiaan viestiä saa viedä eteenpäin, niin kuin kaikki ihan nyt paikalla olijat, niin jos tulee mieleen muitakin, jotka tässä ei ollut paikalla, kenelle olisi hyvä viedä viestiä näistä paikoista, niin ehdottomasti laittakaa sanaa vaan eteenpäin. Yes. No niin, alkaa oikeastaan tulla kiitosviestejä nyt loppuun, niin uskoisin, että kaikki kysymykset on ehkä tällä kertaa nyt käsitelty, ja jos jotain tulee, niin sitten totta kai saa vielä tässä vaiheessa päiviin, kannattaa olla tosiaan yhteydessä ensisijaisesti, niin sieltä sitten tieto kyllä välittyy, mutta meidän puolesta erittäin paljon kiitoksia kaikille, jotka tulitte paikalle. Selvä. Kiitoksia tosiaankin Taru ja kiitoksia erityisesti sulle Emma, kun tulit tänne konkreettisesti kertomaan, että minkälaista tämä asiakaskontaktoijan työ on. Tosiaankin hakemukset mulle päin ja kiitoksia kaikille osallistujille minunkin puolesta ja heipat vaan. Yes. Kiitos. Hei hei. Hei hei.